Moi. Mä tänään mainitsen taas. Me lähdetään Vallisaareen ja Suomennaan tässä kohta. Tuolla on mustia pilviä, joten hauskaa. Nähdään sitten, kun mulla on jotain kuvattavaa. Ja tänään kello on 12 ja tänään on sunnuntai. Okei, eli mulla on tällainen asu. Kokispaita ja aidokset. Niin tällaiset perusaidokset ja sitten kokispaita. Mutta mä menen pesemään mun hampaat ja sitten mä tuun hakemaan mun puhelimelauturista ja sitten me lähdetään varmaan. Hän on täällä tänään. Nyt on hieno tällainen asia. Sos. Hyi, mä otan tää. Oho, tää. Voisas. Mä en tiedä, mitä täältä se pois. Mä äsken oot ihan niin... Moi! Mä äsken oltiin sille, että mä oon täällä. Sille, että totta. Joo, he. Kysy, mä tuut. Uhuhu. Apa, mä pelottaa tää. Mahtaa. On mulla sen verran hyvä. Korvasta sisään ja toisesta ulos. Oi. Oda. Unohtaa. Mm.
Me syötiin äsken jäätelöt ja nyt me menemme. Okei, niin me mennään. Ja äiti halusi kertoa, että jäätelössä paluu. Eli me oltiin niinku... Tätä nyt tiemä jäätelö. Eli me oltiin niinku eka Valtisaaressa, niin me ollaan täällä Suomenlinnassa. Mulla on kyllä. Oh, tässä ei tule. Missä on tie tossa? Apu, hui, siin tuli semmonen alamäki. Hyi, mä tipun tonne. Kohta tonne. Mennään. Sinäkin on vanhempoikasia. Tuolla. Voi jäädä. Thank you.